Jos seuraatte mua Snapissa, niin oottekin jo kuullut. Mun Volvo lämpöleikkas, sieltä oli vuotanut kaikki jäädytysnesteet tuun. Joten nyt ollaan liikenteessä tämmösellä 320. Menen hakemaan rakkaat ystäväni Prismasta. He ovat ostamassa kaljaa. AFK. Me olemme motorilla matkalla Turkuun täällä ja täällä on kytäät. Aika sad. Täällä on kyllä paljon näitä poliiseja. Niin kun me ollaan nyt tultu tässä viisauksissamme siihen todellisuuteen tajuamiseen, että murrot on keitto. Kun niissä on niinku nestettä ja siellä nesteessä on jotain. Niin sitten se on keitto. Jep. Vähän niin kuin jossain lihakeitoissa ja semmosissa on lihaliemi, niin sit siinä on se maito vaan sen siellä. Ne murrot siellä on vähän niinku jauheliha ja perunat ja kaikki mitä muuta nyt keittoon laitetaankaan. Joten muroton keitto. Ihan tylsän näköinen ABC. Se olisi muakin, jos taisi lähiä ABC. Okei, Google. Okei, Google. Se on kyllä oikeasti kehitysvammainen. Okei, Google. Ok, Google. Kato, mä saan ykkösellä. Okei, Google. Mitä tuo? Näin, se oikeasti koodaat. Mitä? Okei, Google. Okei, Google. Kato, nyt se ymmärsi muakin. Takas spoileri, vauva. Spotted. Nyt on hieno graffiti. Siinä on taidetta niille, jotka osaa lukea tommosia kuvia. Mä en itse kuvia ymmärrä, mä ymmärrän pelkkiä numeroita, niin se on mulle vähän vaikea. MV-jus, vaikka Anomalista on tehty kokonainen videopeli. Tää on tosi hämmentävää. Miksi siellä on anomaleja siellä vaan? Anomalyja vai anomaleja? Olavi ei ymmärrä hissejä. Olavi on vähän reto. Tää on ketsuppia. Onko se tulista? On. Montako skovilleen? No siis tässä ei ole niin paljon skovilleja. Tää ei oo siis skovilleissa niin paha. Tässä on vissiin 135 600. Se nyt ei oo skovilleissa paljon. Mutta koska tässä on pippuriuutetta. Oh. Jos haluat skovilleja, niin löytyy myös. No mä voin tehdä, voidaan tehdä tämmönen, että mä testailen teidän tulisia asioita. Jommassa kummassa on yli miljoona skovilleja. Oh, hell yeah. Laitetaan nää testiin. Kummatkin yhtä aikaa. Mä en testaa näitä samaan aikaan, mutta mä voin testaa näitä kaikkia kyllä. Terve. Ootas. Ne tuliset jutut syödään. Mä syön ne vikisemättä, oota hetki. Se kirjoittaa siellä nyt vastuuvapauslaukkeen. Tää on Disney Channel. Welcome to the Disney Channel! Osaatko tässä on sen Mikki-hiiren kanssa? Tämä video ei ole Megaforcen sponsoroima, koska mä kannatan ESM mieluummin. Kerran vaan kirposen ja pistä kaikki kerralla. Yhdellä lusikalla. Me aloitetaan tänään tämmösellä Dabombilla. Ne on lokaret toho. Sun ei just pitänyt varoittaa Heikkiä, niin sit nyt sitä on aika p***usti siinä. No ihan sama, mä voin ottaa tosta päästä sen pienen maistiaisen, tiettäks? Heikki, lisähaaste. Pistä lusikka Esarin alle. Mitä p***tua? Tää menee sairaaksi tässä kohtaa, hyvä mies. Mä voin mun suun tuhota, mut mä haluan, että mun kulli toimii kumminkin vielä huomenna. Ymmärrettävää. Mitä huomenna tapahtuu? Wasabi mutsi tulee mulle kylään huomenna. Fuck you, Wasabi. Kiitos. Huhhuh. Mä tuhosin liikaa, mä huomaan se jo heti. Eikä todellakaan ois pieni elästä. No anna arvosana 90, oliko hyvä makusta? Maku 0/5. Tulisuus. No se kasvaa koko ajan, mä en tiedä kuinka pitkälle se tulee pääsee. Joisitko mieluummin vai saman verran bensaa? En kyllä tiiä, huhhuh. No en ainakaan. Mutta mä lupaan, tää paperi ei vittu valehtele. Monta kelloa täällä oli? Täällä on, kato. Täällä on tarpeeksi kelloja. Jep, otetaan himaan kellot. Kato, nyt me voidaan flexaa, et tiiäks kuinka paljon aikaa meillä. Jep. Selvä. Kelloissa on nimmarit. Jep, nyt mulla on Hurhurin ja Jusun allekirjoittama kello. Tää on aika niinku überflex, kuin monella on tämmönen vittu. Jep. Omistatteko te tällaista kelloa? Siinä on Jusun nimmari ja sit siinä on Hurhurin nimmari. Jos oot tosi julkisuusihminen ja haluat tulla allekirjoittaa mun kellon, niin hit me up. Tähän pitää saada kaikki kuuluisat, kaikki Anttuboit ja kaikki Seppo Rätyt ja kaikki tärkeimmät. Moi kaikki, muistakaa tilaa Jusun kanava, koska jos te ette tilaa Jusun kanavaa nyt, niin sitten teillä tulee huomenna mörkö teidän kotiin, se mörkö muu meistä, että se tulee teidän kotiin ja se ilmestyy teidän vessasta teidän makuuhuoneen lattialle ja sitten se imee teidän munaa tosi kovin.